Mua ahistaa ja pelottaa ja jännittää, koska mä oon viivytellyt tämän videon tekemistä nyt jo reilun kuukauden, mutta nyt se on pakko tehdä. Nimittäin postivideo. Mua on pelottanut tämän videon tekemisessä se, että tästä tulee sellainen pikkukakkosen postinurkkaus. Pikkukakkosen posti. Toi tunnari ei kuulostanut noin hirveältä silloin, kun oli pieni. Mutta nyt hypätään postien pariin. Ja tässä ensimmäinen. Täältä löytyy teetä. Ja sitten täältä löytyy muumitikkari. Ja maailman paras tikkari koskaan ikinä. Hihi, oot eka blokkaaja kautta blokkaaja, jolle lähetän kirjeen. Ja oon seurannut sun blogia ja kattanut videoita jo aika kauan. Oot huipputyyppi ja ihanan positiivinen. Sulla on muuten tosi ihana tyyli ja ihailen sua, koska osaat ja uskallat olla oma itses. Mä vaan joskus mietin liikaa sitä, mitä muuta ajattelee. Sä oot niin rohkee, mistä sä saat ton kaiken rohkeuden ja positiivisuuden. Tää kuulostaa kauhean semmoiselta kliseiseltä ja sellaiselta ällöltä, mut se on totta, että mä oon saanut sen rohkeuden niin kuin mun blogin lukijoista ja teistä videon katsojista, teistä, juuri sinusta. Koska oikeesti ne kaikki positiiviset viestit niin kuin nostaa itsetuntoa. Tupakonissa mä sain eräiltä ihanilta tytöiltä ihan mielettömän synttärikortin ja nimenomaan mielettömän. Nimittäin tällaisen ison saattaa muuttaa elämäsi. Ehkä hieman erilainen. Tän sain myös niin kuin aivan käsittämättömän kasan lahjoja. Jos sä ihmettelet näitä lahjoja, niin tässä on selitykset. Eli toi susilippis, koska sä oot niin susi ja nappaat naisten ja miesten sydämen. Ja ristikoru, koska se on hieno. Ja ponnarit, koska valitit sun hiuksista, kun ne lensi. Et saa ne kiis silleen söpösti tupsulle. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. Pesupallo, koska se oli söpö. Ja noi kaksi söpöä kampaa. Et voitte Valtterin kaa yhdessä harjailla hiuksia. Ja sit tällasen todella kivasti muokatun yhteiskuvan musta ja Valtterista. Seuraavasta kirjeestä tuli tällainen ihan sairaan makee piirustus. Musta noin tosi kiva niinku nähdä noit piirustuksia, mitä te ootte tehnyt musta. Ja sit tää tuli kirje. Sun videoita on kiva seurata, koska oot hauska, vitsikäs. Arvatkaa, mitä eroa on norsulla ja kirpulla. Norsulla voi olla kirppuja, mutta kirpulla ei norsuja. Ah. Ja kiltti. Etkä oo ujokameran edessä. Pistin kuoren mukaan piirustuksen susta. Kasvonaamion, eli tällaisen. Kasvonaamion ihan sairaan kivoja. Ja sitten pari karkkia, siellä oli tällainen. Ja sitten jotain suklaata ja muuta, mutta ne mä yllättäen söin jo. Mutta sit siellä oli tällainen karkki. Ja mä en uskonut syödä tätä, koska mä en tiedä, että onko tää kirpeä vai ei. Mutta se selviää kohta. Vettä! Se oli kirpeä karkki. Sitten täältä takapuolella luki, että PS, voisitko laittaa kuoressa mukana sun nimmarin? Siis toki mä pistän sen, mut musta on aina tosi hassoa, kun ne kysytte multa sitä, koska mä oon ihan tavallinen Janne vaan. En mä koe olevani sellainen ihminen, jonka nimmarilla tekisi yhtään mitään. Tietenkin mä oon siitä tosi otettu aina, tai silleen on se tosi iso kunnia, että mun nimmari merkitsee jollekin jotakin. Nää, en mä tiedä. Se on outoa. Ja sitten oli tällainen lyhyehkö kirje,
missä lukee rakastan sun videoita, ne on ihan hullun piirteitä. Itsekin pidän blogia yllä ja tykkään siitä, olette tosi söpö pari Valtterin kanssa. Ja alla muutama kysymys. Mistä tuo Naak-nimi tulee? Eli siis mun kaverihan keksi sen aikoinaan mun irkkalleria nikiksi mun sukunimestä. Millaista on asua omassa kämpässä ilman vanhempia? No siis se on ihan sairaan kivaa, koska sä voit mennä miten sä haluut, sä voit ostaa kaupasta mitä ruokaa sä ikinä haluut, sä voit vaikka syödä nallekarkkeja aamupalaksi ja jäätelöä iltapalaksi ja sit sä voit siivota milloin sä ikinä haluut. Äiti, missä olet? Tuo mulle ruokaa! Voisiko joku tiskaa mun puolesta? Ja sitten oli tullut tällainen aivan älyttömän hienosti koristeltu kirja, jossa on tällainen puflohikäärme. Täältä löytyykin sitten todella pitkä kirje, missä siis lyhykäisyydessään on tällainen draama. Eli siinä on tyttö, joka on ihastunut poikaan. Ja hän ei tiedä, miten sen kertoisi hänelle. Ja mun idea on se, tai vinkki, tai oikeastaan käsky, on se, että pyydät sitä leffaan ja sitten syömään. Ja sit se on silleen, onks nää treffit? Ja sit sä vaan oot sillai, on. Ja tadaa! Probleema on ratkaistu. Ja sit täällä kirjeen lopussa vielä lukee, Janne, sulla on tosiaan hyviä... Janne, sulla on tosi hyviä videoita ja niitä on kiva katsoa. Puhutaan välillä susta kavereiden kanssa. Aina yleensä vaan positiivisia asioita. Yleensä. Kiitos. Sitten tuli tällainen todella söpö kirje. Eli moi Janne sydän, heti kun löysin sun kanavan ja näin sun ekan videon, olin silleen, kuka tää, kuka toi oli? Niin olin silleen, kuka tää heppu on? Ja sit katoin muutaman videon lisää ja olin silleen, sup, oot vaan niin ihana ja Valtteri myös. Ja muutama kysymys. Lempieläin, Valtteri, lempiruoka. No se on totta kai lasagne. Men rätti solla polla pulla pilla pulla pella polla polla paa. Ja tässä on viimeinen, mutta ei vähäisin paketti. Sä oot ihana blokkaaja. Me rakastetaan katsoa sun videoita. Oot ihanan tyylitietoinen ja niin söpö pari Valtterin kaa. Ostettiin sulle tommosta pientä. Toivottavasti tykkäät. Mä oon ajatellut, että mä ostan sen punaisen bananahuivin, kun mulla on se musta ja valkoinen. Mut nyt mä sain sen. Ja nyt ensimmäistä kertaa elämässäni sain postissa pikku housut. Nimittäin tällaisen pussukan ja sieltä löytyy baby lips. Ja sitten löytyy tällaista hattarapurkkaa. Testataan. Tää on sika hyvä. Kattokaa! Hello Kitty saippua kuplia! Oikeesti kattokaa lisää kasvonaamioita. Mä oon niin onnellinen oikeesti. Joo, eli siinä oli sit kaikki nää postit, mitä mä ajattelin esitellä tällä videolla. Kiitos joka ikiselle, joka lähetti kirjeitä tai on niitä antanut jossain miilissä. Mutta mulle ei tosiaan antaa laittaa postia, koska mun postereista on kiinni. Voitte ottaa ne mukaan Tube Family Nightiin tai sitten Tampereen Meetiin ensi kuussa, koska meikäläinen on mukana menossa. Mut nyt mä lopetan tän puhumisen, koska tää kasvonaamio alkaa kujumaan ja mun suu ei kohta enää liiku. Jotenka moi moi! Hyi, se on paha, mutta mitä se on? Tää on koiran ruokaa. Onks tää koiran ruokaa? Syötikö mulle koiran ruokaa? Nuoleks mun koiran ruokaa?